Saako heti? Kerki jalunasta. Joo. Ja tuota, kaksi menoa. Putki kello sen ikään 30 pois. Joo, ei käytä jättää jalakasta. Niin, 500 sivuja. Oliko kello tää sallasta tuli jotain vielä? Meitä oli kaksi ainutta ja tarkkuutta pientä. Kaksi ainutta 30 ja mikä käsi ei ole? 8 ja toinen on 7. Haluan miettiä. On sitä ne kaupan tekijä. No niin, hyvä. Katoppa tuolla näkyy maun. Ja tuosta noin. Kiitoksia. Täältä näin. Kiitos. Mä mennään pitää jotain kerivää, kun meinaat. No onneksi ei saa edes. Ei tämä vaan sitä seuraava aika paha ylikäytä. Se kuulu silloin kesälläkin, kun mä sitten nautin pahavista. Ei ollut sellaista. Siinä on monta kertaa vinkutettu. Ylikäytävä. Tämä on aika paha. Tämä oli tasakka. Katsoppa kai, että tässä on se, mistä tullaan meitä. Äiti, mä vaikka sun vapaa sinne. Tää on vähän parempi näkyvyys kesällä, kun tuota ei ole lehtiä. Ei näitä, viinalta tarvii lippua. Aijaa, no niin. Lehtiä puissa, niin tuota. Kato, nyt ollaanko tällä että uimarannalla. Tätä me kesällä kävettiin, muistatko? Ei ole uimareita, mutta on... Ei ole, on siellä avanto. Avanto siellä on. Mikä verran tälle löpökelien pohjalle? Vähän riippuu tietysti kuormasta ja kelistä. Kyllä se siellä jos on 30. Kato, tässä on se lomakko. Tässä on se lomakko. Päivän käytiin tuntille tämmössä Oulun ympäristössä Kornbaarilla ihan
sulla tärkeä tehtävä siinä. Vähystämässä, mutta kolmaa sen seisontaa. Se oli tehtävä. Kuka vaan joutaa menemään. No kyllä minä olisin seisonut. Vaikka nää ventämme vielä. Täällä ei käynyt niin kuin Japanissa. Tää metrossa on noin naisille paikan. Siis vaan naikaa. Minulle sitten selitti, että hänellä ei ole koskaan sattunut, eikä ole koskaan vaan näin suurta kunniaa, että mies antaa paikan. Joo, siellä on pikkuisen hyvä asema. Se oli vasta siihen, että kyllä on mennä aivan kuin koskille. Se on se liitariin ja monennäköistä. Se on suunnitellut ennenkin. Kyllä se kiinnis mennä, että se viimeisin painallus sitä jää. Sitten kanoa, että Suomesta ollaan. Joo, ne oikein paikka. Joo. Katsopa nyt. Isä tulee olla varmaan aloitusti liukkuun, että se päästä naiseen ennen. Totuuden. Joo, aina mitä lintuja isompaa saanut.
Onko tossa on näitä lännykkattuja näillä, äkkiä sotkeen ylikäytävä tuossa sitten. Onko sinä ylikäytävä? Ei se ole tämä, kun se on ollut. Ei tuli me eteenpäin. Tämä hallitus on aika tällaista käyvää ensin tulla päälle. Päälle puskurilla ja... Oliko tässä toimiva hiekka ihan nopein kanssa? Kyllä sieltä. Tuo ylikäytävä tuossa sitten. Onko sinä ylikäytävä? Ei se ole tämä, kun se on ollut. Ei tuli me eteenpäin. Tämä hallitus on aika tällaista käyvää ensin tulla päälle. Päälle puskurilla ja... Oliko tässä toimiva hiekka ihan nopein kanssa? Kyllä sieltä, että pitää sukaa jotain. Tarvitsen tuonne mennä. Sekin oli ennen 001 oli junakulkutien päätekohtamerkki, mutta ei sitä enää ole tässä. Junakulkutiehän päättyy päätepuskille esille. Eikö se tullut tuolla vastaan se, eikö se siellä ollut se merkki? Tuolla alalla. Tässähän se on vielä käynyt se kone. Se on varmaan käynyt ihan siellä perillä asti. Missä tulee tämä merkki? Viimeinen ylikäytävä pitäisi olla tuota puksua. No siellä on junamies jo oottanut. Tämä ylikäytävä vaan katoin. Tämä se on se, mitä ne ei ole puhistanut.
ainakin niin. Oli se tieto. Onko siinä talviliikennettä? Missä? Tässä ylikäytävällä. On siinä, mutta oottakaa. Oottako kelloa siihen? Ei tuo pahan näköinen ollenkaan. On ne ajanut tästä. Tänne ei ole putsan. Laiskuus. Joo, ei se tämä ollut se. Tuollahan se on se tuon puskan takana se oikea tie. Merkin takana. Perää yli. Muiden vaunujen pitäisi tulla paremmin, jos siitä muutama vaan on mennyt. Se irtohiekkaakin on kyllä mukana. Tää on vähän tuota. Toiseen vaan oli vaihdettu kyllä hiekat. Tällen varmistuksen tuloksella tipultella hiekka. Pääsee pois. Kantala. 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 Kantala.